perheet ulos, niin tota noin lähdetään loppiin. Tati, eihän näin! Antena Jaakari! Ne jokku nousi tällä lippalla. Täällä on tätä isä ja poika paremmin. Joo. Maailma tulee Eurooppaan. Tornion kautta Lahteen. Vain vuosi sitten tämä Hennala oli varuskunta ja täynnä varusmiehiä. Nyt täällä asuu satoja turvapaikanhakijoita Irakista ja muualta kriisialueilta. Monelle heistä Suomesta tulee kotimaa. Ahmed Abdul Amirin 7-lapsinen perhe ylitti vaarallisen meren Turkista Kreikkaan. Pienet lapsetkin kävelivät ja matkasivat junalla Schengen-maiden halki Suomeen. Nuorin oli juuri syntynyt. بالبحر يعني في يعني الجو كل شيء خوف ظلمه وال يعني اطفال ويعني هذا يبكي وهذا يخاف وهذا فاني شايله هاي كان عمرها شهر واحد يعني وابوهم يعني يشيل هذا مدري احنا عندنا 7 اولاد. Täytyykö meidän suomalaisina ja Euroopan kansalaisina auttaa turvapaikanhakijoita? Itse asiassa kansainvälinen Geneven sopimus määrää, että turvapaikka täytyy myöntää henkilölle, joka pakenee väkivaltaa tai vainoa. Ja nyt sitä määritellään. Abdul ja 10 000 muut odottavat päätöstä turvapaikasta Suomessa. Ehkä amam al-haya aw al-maut. Ya amma nirja al-baladna nlaqi masirna ya amma njazif w nlqa amamna bar al-aman w مثل ما هسه بعض الطيور تهاجر من دولة إلى دولة من تبحث عن الطعام وعن الأمان. هاي الطيور هسه جاي تبحث عن هالموضوع. احنا نفس الشيء نبحث عن الأمان والاستقرار. Elämä on nyt odotusta entisessä kasarmissa satojen muiden kanssa, eikä se ole helppoa. خسرت كل شيء. يعني خسرت بلدي، خسرت عائلتي، خسرت أصدقائي، أقاربي. هاي بالدرجة الأولى. بالإضافة إلى أنه الأشياء اللي إحنا نسميها بسيطة البيت والسيارة ذي مو مشكلة بس أهم شيء أنت راح تبدي من الصفر يعني حياة جديدة ناس جديدة يعني مجتمع جديد ما تعرف تقاليدهم تبدي تخ. Turvapaikanhakijoiden muuttoliike on ollut EU:n vakavimpia ulkosuhteiden haasteita. EU:n yhteisen turvapaikkajärjestelmän ydin Dublin-järjestelmä murtui. Turvapaikanhakijoiden pitäisi rekisteröityä ensimmäisessä Schengen-valtiossa EU:n rajalla jo turvallisuuden takia. Mutta EU:n reunavaltiot päästivät tulijat vapaasti Schengen-alueelle ilman rekisteröintiä. Abdulinkin perhe sai kulkea Suomeen asti Kreikasta. Suomi haluaa, että hakijat rekisteröidään EU:n rajoilla ja kuljetetaan hallitusti sisäisinä siirtoina EU-maihin. Ei voida lähteä siitä, että 100 000 rekisteröimättömät ihmiset hallitsemattomasti liikkuvat ympäri Eurooppaa. Silloin joudutaan tällaisiin hätäratkaisuihin, eli vaarannetaan sitten jotain vapaan liikkuvuuden periaate sulkemalla rajoja niin edespäin. EU huomasi, että yhteiset sopimukset eivät riittäneet, kun Eurooppaan saapui 100 000 ihmisiä yhtä aikaa. Neuvottelut taakanjaosta ovat olleet täynnä kiistoja. Täytyy tämmöisiä suoja-alueita lähteä miettimään Euroopan ulkopuolelle, johon ihmiset voi turvallisesti tulla. Sen jälkeen he ei ole ihmiskauppaorganisaatioiden, ihmissalakuljetusorganisaatioiden armoilla. Ei tarvitse vaarantaa henkeä merta ylittäessä. Ja sitten hallitusti voidaan siirtää Eurooppaan. Pääministerimme on todennut, että Suomi tällaisessa mekanismissa voisi ottaa jopa 10 000 henkeä vuosittain, mikä on täysin realistista kyllä. Sillä aikaa, kun EU miettii, vastaanottokeskuksissa EU:n ongelma tulee iholle. Nämä olosuhteet, missä me esimerkiksi täällä Hennalassa ollaan, ne on sellaiset, että kukaan suomalainen ei joutuisi koskaan majoittumaan tällaisiin olosuhteisiin. Ja nyt me olemme jouduttu majoittamaan turvapaikanhakijoita tuonne kasarmin lattialle patjan päälle. Kotouttaminen on jo alkanut. Abdul vie lapsia kouluun. Hän toivoo, että perhe voi vihdoin asettua aloilleen. Ruskeja. Ruskeja. Valitsi.
كل عائلة من حدر، كل عائلة جاية من محافظة معينة وعندها تقاليد معينة. بس احنا هنا عندنا مثل يقول يا غريب كن أديب، يعني علاقاتنا محدودة وما جاي نختلط ويا الناس أكثر من لازم، لأنه ما نعرف كل الأمور، يعني قصدي هالمجمع اللي موجود هنا. And we get our independence even if we lost some parts and we have to pay a lot of money to Soviet Union. Sadat vapaaehtoiset ovat auttaneet tulijoita arkeen. Historian opettaja kertoo Suomen omista sotavuosista ja pakolaisista, ja turvapaikan hakijat kyselevät hanakasti, miten Suomi nousi vaikeuksista. Mut sai toimimaan sitten se, että näitä ihmisiä tuli niin paljon. Mä ajattelin, että vapaaehtoisten apua tarvitaan. Ja sitten toisaalta tämä oli tietynlainen semmoinen mun tapa osoittaa mieltäni sen puolesta, että mä haluan, että ihmisarvoa kunnioitetaan ja ihmisiä kohdellaan arvokkaasti. Pelkoa, epäluuloa ja auttamishalua. Turvapaikan hakijoiden saapuminen Lahteen on herättänyt monenlaisia tunteita. Kysytään lahtelaisilta, mitä mieltä he ovat. Onko meillä sun mielestä velvollisuus auttaa näitä pakolaisia? Joo, kyllä mä uskon, että ei meillä niin huonosti ole asiat, että me ei voitais auttaa niin kuin ihmisiä, joilla menee vielä huonommin. Kyllä meidän pitää auttaa, mutta pitäisi miettiä tarkkaan, että mitä tavalla. Eli ei tämäkään oikea tapa, että tuhatmäärin tulee tänne tuosta vaan rajan yli. Että kyllä pitäisi olla jotenkin paremmin valvottu ja ohjattu ja järjestetty. أنا إذا بلدي موجودة يعني كل الخدمات يعني الأمان الكهرباء الصحة فرص عمل تعليم يعني بلدي يعني إذا أغمض عيني بلي مرتاحة يعني ما أخاف ما أظل سهرانة الليل كله وعيني على الباب يعني أطفالي من يخلي المدارس أأمن عليهم زوجي من يطلع ما أظل متأخر ما أظل قلقة يعني الأشياء هاي كلها موجودة في العراق ليش ما أفضلها. EU:lle muuttoliike on ollut hankala. Majoitustilat eivät riitä ja pakolaiset joutuvat telttoihin. Epäluuloa riittää ja edessä on hädän arviointi. Ketkä tarvitsevat turvapaikkaa aidosti? EU tietää, että valtava muuttoliike tyrehtyy parhaiten kriisimaiden rauhoittamisen avulla. Mutta se onkin vaikea tehtävä.